Salome, come ta veja. Lam. Go ahead. Nyt on terveen kovaa juttu. Nyt tullaan muistoja talteen. Minä rupean noita omia videonauhoilta kuvauksia panemaan talteen. Tässä on tuo CD-DVD-soitin, jossa pystyy tuosta kasetilta tälle DVD:lle tallentamaan noita minun omia kuvauksia. Eli siinä 96 on. Silloin just sinä kesänä ostin tuon keväällä niin tuon käytetyn videokamera. Ja nämä on nyt niitä ensimmäiseltä kesältä niitä kuvauksia. Siellä tullaan vaikka mitä. Siellä on massikkakki on vielä silippujen perässä. Se on sitä aikaa, että oli tuo Virtasen, ehkä toinen Virtasen teko kuin elokuuta. Siinä on tuommoinen, niin, että mä oon vielä maalaamatta tämä peräosa sillä. Kyllä pösökki ja postiauto oli silloin mulla tuo Honda oli silloin, elin postin jakelussa. Lähettiin kottoon sinne. Ja minä tuonne Metsämaan Extra-kanavalle niin näitä vanahoja kuvauksia laittelen sitten. En semmosia, joissa on ihmisiä. Minua nyt ei ehkä nyt voi semmoiseksi laskea, mutta siellä on semmoisia kuolleita ihmisiä muita, jotka on. Siellä isä sahoo jotain remonttia tekee. Siinä on avetta, siinä ei vielä autotallia. Nythän tässähän on autotallit on tässä. Mutta nyt silloin oli vielä lehmiä. Lehmiin kellon kilinä kuuluu. Siellä jossain tuolla nauholla on lehmiin tuo uloslaskukin keväällä. Joo, se isä laittelu tuossa, niin silloin oli vielä iso isänne hyvässä kunnossa, 96. Lehmin kello kuuluu, lehmin kellon kilinä kuuluu tuolta. Joo, se laittelu tuon oven pieltä isänsä. Joo, tämmöisiä kuvauksia sitä löytyy. Minä rupean niitä nyt laittamaan nyt niitä. Tätäkään en muista, tätä tämmöisiä. Sillä on paljon näitä kuvauksia, joita en muista. Mutta nyt ruvetaan historiaa tallentamaan. Nämä tuolle DVD-levylle siirrän ne noilla kaseteilta. Kaseteilta tahtoo olla, että ne saattaa häipä. Siinä on isä sahaa. Mutta Metsämaan Extra-kanavalta sitten. Sieltä meidän historiaa. Siinä on meidän koira Pete. Pete-ressukka on meillä siellä. Mut siitä sitten klissee Metsämaan Extra-kanavalle.